Olen Fadia, Harb Garcia, olen kokenut hammaslääkäri. Mä työskennellen tällä hetkellä Tamilan hammashoitolla. Mä olen kotoisin Espanjasta. Mä valmistuin hammaslääkäriksi vuonna 2006. Suomi on tosi turvallinen. Suomi on tosi kaunis maa. Puhutaan vielä hyvin koulutus- ja terveyden järjestelmästä. Ja mä voin sanoa lisäksi, että mä olen noutanut täällä Suomessa kaikki vuoden ajat. Mun paras kuukausi täällä Suomessa on syksy. Eli niitä monta syytä, että mä olen päätänyt tulla miehen kanssa täällä Suomeen. Ihan puhdas ilma, terve vesi, eli kaikki on tosi rauhallinen ja mukava olla täällä Suomessa, mä voin sanoa. Mä olen osallistunut suomen kielen kurssille 6 kuukautta jatkuvasti. Mä olen suorittanut suomen kielen ukitesti ja mä olen saanut B1-tason. Minusta yllätä, että täällä Suomessa on taukoa. Tauku. Meillä Espanjassa ei ole semmoinen tauku. Meillä niin pitkiä tuo vuorot, mutta kaikki asiat, tuo olosuhteet ovat hyvin järjestetty, että sä voit hengitä potilaiden välillä ja sä voit mietiä ja tehdä sun oma toita rauhallisesti. Tää on hyvä juttu ja kyllä tästä pääsyystä, että mä päätin miehen kanssa vaihtaa aurinkoiset päivät Espanjasta pitkiin talvin Suomeen. Suomen kielen opiskeleminen on tosi tärkeä, koska mä aina sano, että ei ole väliä kuinka pitkä hitaasti eteneen, kun hän ei pysähty. Opiskele suomen kieli on tosi tärkeä mun mielestäni.